talvisodan ajasta muistan sen, että me asuttiin siis Lappeenrannassa ja se oli yhtiön talo, kaksi asuntoinen omakotitalotyyppinen talo. Siinä oli betonilattia keittiön alla, sitten oli kellari, joka oli ahdas, pari metriä pitkä tai suuntiinsa, että me mahduttiin kuitenkin kaikki muut paitsi isä, joka oli sinne muuntoaseman päärakennuksessa koko sota-ajan. Hän oli 40, hän on 00 syntynyt, hän oli 40 vuonna 40 maa tammikuussa jo, ja tuota häntä ei olisi kutsuttukaan kai sotaan, mä luulen, riippui kai mahdollisesti hänen työstään. Siinä tarvittiin välttämättä 4 miestä, kun se oli 4-vuorotyötä. Siis hän teki yövuoroja, päivävuoroja, iltavuoroja ja sitten niin sanottuja työvuoroja, jolloin muuntoaseman kupeessa oli yhtenä huoneena tämmöinen paja. Ja siinä sitten nämä teknikot olivat mukana. Isälläkin oli niin sanottu työviikko. Siis hän ei mennytkään sinne toiseen kerrokseen päivystyspaikkaan, vaan sinne pajaan. Ja siellä hän riitti töitä, sillä tämmöisellä isolla muuntoasemalla on sangen paljon töitä sähkömiehille. Isä oli sähkömiehen teknikko. Ja tuota, hän otti ne mielellään ja hän oli näppärän käsistään, niin hän teki meille kaikenlaista. Ei meillä kovin paljon ostettu, eikä sota-aikana muutenkaan paljon ostettu. Isä oli ainoa, joka tienasi kuushenkisessä perheessä. Me oltiin siis varsinaisessa kaupungissa ja sitä venäläiset pommittivat ahkerasti, erittäin ahkerasti, niin ahkerasti, että siihen muuntoaseman tontti oli tommonen ehkä suunnilleen 0,5 hehtaarin, se oli siis iso tontti. Ja siinä oli tämä 2-3-kerroksinen tiilirakennus ja päärakennus ja sen toisessa kerroksessa se varsinainen semmoinen iso sisäkytkentäkenttä, ulkona oli sitten 10 metrien läpimitaltaan oleva alue, joka oli ulkokytkentäkenttä. Ja siinä tämä 110 000 voltin sähkölinja, joka meni Etelä-Suomen poikki, niin meni sen läpi ja jatkoi matkaansa itäänpäin sitten seuraavaan muuntoasemapaikkaan. Ja tuota, venäläiset halusivat nimenomaan sen muuntoaseman hävittää. Mä uskon, että, taikka en usko, vaan arvelen, että mahdollisesti jonkun venäläisen päähän pärjähti sekin, että ei siviileitä pommitettaisi. Mutta kyllä Lappeenrantaa pommitettiin niin poskettomasti, että ei voinut olla kysymys mistään erityisestä, että tietyt kohteet vaan pommitetaan. Vaan niitä tuli joka paikkaan. Palomiehet kertoivat talvisodan lopussa meille, että arvatkaa montako pommia tuli tähän muuntoaseman tontille, tähän Imatravoiman tontille, jossa nämä asuntorakennuksetkin oli. Niin 50 palopommia ja 50 räjähdyspommia, siis miinapommia ja 200 palopommia tontille. Silloin kun me istuttiin kellarissa 5 hengen kanssa ja 6 henki oli siellä työssään, niin me pelättiin tietysti ja yhden kerran sattui sillä lailla meidän siellä vielä ollessamme, siis silloin kun me kykenimme vielä olemaan ja lämpö tuli vielä taloon siihen saakka, kunnes tuli semmoinen pommitus, jossa tuli osuma siihen meidän yläpuolellemme, palopommi tuli keittiön katon läpi, lattian katon läpi, teki reijän isän keinutuolista metrin päähän.
isän tuosta keinutuolista, mutta isä ei sattunut istumaan siinä. Hän oli muutoasemalla tietysti töissä päivystämässä. Ja tuota, me pelättiin kellarissa, sieltä putosi koko syksynä kerätty marjasato ja kaikki. Siis, meillä oli iso, ainakin 10 metriä kanttiinsa maa, jossa, joka oli yhtiön maita tietysti, kun se oli yhtiön tontilla. Ja se antoi kaikille 4 perheelle luvan pistää nurmikot nurin. Ja talvisodan ajan sai viljellä ihan vapaasti. Me viljeltiin kaikki nämä ruokakasvit, mitä pystyi. Isä teki pikkusen lasikopin, jossa saatiin 50 kiloa vuodessa tomaatteja. Se oli tuota, itse asiassa mahtavaa aikaa, ei siinä mitään. Me lapset oltiin töissä siellä tuota, puutarhassa lainausmerkeissä tässä omalla alueellamme vaan. Ja tuota, ne tuli kaikki alas ja mäskäksi siihen kellarin lattialla ja talo tärisi ja miinapommit tulivat pihaan, useita miinapommeja. Heti sen suurpommituksen jälkeen me mentiin pihalle katsomaan jälkeä ja kyllä se oli kamalaa. Mä en muista, oliko juuri silloin, mutta jossakin vaiheessa siinä saattoi olla juuri se pommitus, jossa yksi palomiehistä ja se sattui kai olemaan se mestari, mikä siellä hoiteli sitä, tuli pommin sirpalle tästä poikki. Se oli kaupungin palomasta siis. Pelättiin hirveästi. Kyllä kai me itkettiinkin. Ja oli kuitenkin tuota melko nuoria. 39, ne onkin ne toisella 10 kuitenkin. Sehän on kaupungissa sitä, että se on niin kova ääninen se hälytyksen merkki, että se kuului, ja kun se oli puurakennus, niin sehän kuului hyvin sisään. Että tuota, aina tiedettiin, milloin tuota oli kone tulossa. Se oli kova pommitus, siis se oli semmoista hyppimistä, siis se tärähteli koko tontti varmastikin ja koko talo tärähteli ja ikkunat meni aivan nuuskaksi jo ilmapaineesta, kun tuli miinapommeja. Lähin miinapommi tuli niin lähelle muuntoaseman sitä päärakennusta, että sen pommin kuopan reuna oli tuota tiiliseinän juuressa, siis perustan juuressa. Se oli tuommoinen, olisiko se ollut useamman 100 kilon miinapommia sen on täytynyt olla. Ja tuota, mutta se sirpaleet aiheutti hirveän tuhon ja meillähän tuli heti seuraava päivä, kun talo kylmeni tietysti heti. Ja mä en muista, miten oliko sähköt, miten kauan poikki siinä talossa sähköt ei katkenut yleensä. Jos kaupungilla katkesi sähköt, niin meillä ei katkenut sillä. Kyllä Imatran voima kaista hoiteli niin, että oma tontti pistettiin ensin kuntoon. Ja se oli pakkokin, koska se oli muuntoaseman tontti. Ja tuota, että ei me seurattu tätä kaupungin tilannetta, mutta kyllä se kovilla oli. Aivan. Ja se muuten siihen kellarin betonikattoon tuota pysähtyi, mutta ei syttynyt. Se olisi mennyt silloin se talo, jos se olisi syttynyt se palokomme, mutta sehän ei syttynyt. Ja me pojat kaivettiin tietysti ne
termiitin palaset, mitkä tuota siellä oli, niin näkyville. Ja koitettiin tuota tulitikulla sytyttää pihassa. Se on, ei se, kyllä se lähes hengenvaarallista, mutta ei nyt tappavan vaarallista, sillä kerkiä sitä juosta pois alta, kun se oli vaan tämmöisessä tyhjässä kenkälankkipurkissa ne termiitin palaset. Ja niitä ei saatu tulitikulla syttymään, niin me oltiin me jo sen verran fiksuja, että me pyydettiin isältä lupaa, että saadaanko me kaataa pikkiriikkisen bensaa tuohon purkkiin, että se sytyttäisi tämän termiitin. No, se päättyi siihen, että se pihalla poltettiin, mutta silloin kun ei ollut pommituksia. Se on selvää, että ei pommituksia aikana tehty. Ei kukaan tehnyt muuta kuin veti suojaa vaan itselleen. Mutta kun oli rauhallisempi aika, niin kyllä totta kai me poltettiin ne sormenpääkokoiset tuota termiittipalaset. Ja ne antoivat semmoisen valaistuksen, että niin pitkälle kuin pihalla näki, niin meni kuin päivällä semmoiseksi. Ja, no, me lähdimme siitä liikkeelle. Isä oli tehnyt semmoisen puisen, niin sanotun mahakelkan, tämmöisen, missä istuttiin puolentoista metrin mittaisella kelkalla. Se on tuolla kellarissa tallessa. Ja tuota, pakattiin. Äiti oli meillä siis nyt sitten työntekijänä, avustajana, eihän me pojat ja tyttö paljon osattu muuta, tumput suorina odottaa, että mitä tapahtuu. Ja se lastattiin täyteen vaatteita ja lakanoita semmoisia, siis niin paljon kuin tähän tämmöiselle alueelle mahtui tämän korkuinen kasa tavaraa. Siinä ei ollut, ja katsottiin, että vaatetavara oli tärkeintä. Että me saadaan siellä, kun lähdetään tuonne maalle, etsitään sieltä asunto, niin kyllä maalta löytyy aina ruokaa. Ja olimme ihan oikeassa. Me menimme Hanhijärvelle, se on 5 kilometriä tuosta Lappeenrannasta matkaa sinne. Siellä on taloja, se on vanha kylä tuota, lähellä saman nimistä järveä. Ja tuota, siinä mentiin talosta taloon, ja kun ne näkivät porukan, kuinka iso se oli, niin en moiti niitä taloja. Heillä oli omat ongelmansa ja omat perhekokoelmansa, josta me emme tienneet mitään. Me vaan poikettiin tuota, kysymään, että ottaisitteko meidät, että meidän talo pommitettiin tuota, käyttökelvottomaksi, että taikka se, missä asuttiin, se oli yhtiön talo. Niin tuota, me emme ensimmäiseen taloon pääse. Mä en muista monenteen, kun taloon päästiin, mutta päästiin kyllä. Eikä me nyt kilometrikaupalla sillä kävelty. Ne oli vanhoja maatiloja. Sekin, mihin me päästiin, niin se oli vanha tila. Ja siellä oli isäntä ja emäntä kotona. Ne oli niin vanhoja, sen verran vanhoja, että eivät olleet sodassa. Semmoista se oli se elämä sitten siellä maalla. Se oli hyvin miellyttävä talo. Ne oli molemmat miellyttäviä. Me pojat tietysti tehtiin havaintoja. Me oltiin siellä nimittäin syksyyn saakka. Kävin Lappeenrannan lyseon 5 luokkaa ja toukokuussa puolivälissä, tasan puolivälissä tuli luokanvalvoja sisään ja sanoi, että
pojat nyt pääsis töihin armeijaan vapaaehtoisina. Ja en minä muista yhtään, kuinka monta meistä luokasta ilmoittautui, mutta ei niitä kyllä kovin paljon ollut, ei koko luokka. Heillä oli pätevät syyt varmastikin jäädä sitten, mutta minä otin ainakin ilolla vastaan ja mun veljeni olivat kaikki aina vapaaehtoisina siihen saakka, kun tuli vakinainen palvelus vastaan ja äiti oli lottana aina ihan loppuun, sen ei elämänsä loppuun, vaan tuovan sodan loppuun saakka. Ja hän oli eri puolilla, kauimmillaan, mä muistan sen, että äiti oli kauimmillaan Sortavalassa sairaalassa. Hän ei ollut mikään ammattilainen, hän ei ollut koskaan missään töissä, hän oli kotirouvana. Hänellä oli kuushenkinen perhe syötettävänä, isältä taas kuushenkinen perhe tienottavana. Tein käskyn mukaan, siinä piti ilmoittautua ja ilmoittauduin ja sitä porukkaa koottiin sitten näistä varuskunnista, joiden paikkakunnilta saatiin kokoon. Ja semmoinen 100 pojan porukka kokoontui Viipuriin. Ja Neitsytniemen kasarmeilla oli tyhjä kasarmi hyvin yksinkertaisesta syystä. Oli toinen maailmansota paraikaa käynnissä ja miehet oli tietysti rintamalla. Se oli tyhjä ja meitä oli 100 poikaa siellä. Ja meille annettiin 6 alokaskoulutus. Se on välttämätön, vaikka me oltiin nuoria. Vanhin oli varmaan 30-40, mutta niitä ei ollut kuin yksi. Me kaikki muut oltiin alle 20 ja reilusti alle sen takia, että esimerkiksi mun veljeni, joista toinen on vuoden vanhempi kuin minä ja toinen 2 vanhempi, olivat molemmat vapaaehtoisena armeijassa. Se rakennus ja siellä ihailtiin, lainausmerkissä ihailtiin venäläisten lentohyökkäyksiä Viipuriin. Ne oli kyllä katsottavaa. Ne tulivat tämmöisinä, ei laivuina, vaan suurempina ryhminä. Kymmenittäin ja taas kymmenittäin. Suurimmissa ryhmissä kuulemma oli 200 pommikonetta yhtä aikaa, mutta ei ne voineet läjässä olla. Se on selvä, että siinä on ollut paljon hajontoa ja pommituskohde suuri. Helsinkiä ja jotakin muita suurkaupunkia pommitettiin tällä tavalla. Kyllä, ainakin Helsingin suurpommitukset oli aivan toista luokkaa vielä kuin mitä Viipuri. Nimittäin venäläiset karttoivat hiukan Viipurin pommittamista palasiksi. Ja olet lukenut varmasti historiasta sen, minkä takia. Että mitä hyötyä heille olisi tullut, kun he tiesivät, että he saa sen oman itselleen. Niin alkoi Kannaksen hyökkäys, suurhyökkäys. Me oltiin oltu suunnilleen 6 armeijassa, kun se suurhyökkäys alkoi. Ja silloin tuli ensimmäinen komento, että siviiliin IT-pojat. Minä kieltäydyin eroamasta. Sitten minä sanoin semmoisen syyn, että ne uskoivat semmoisen syyn, että ei ole kotia. Imatravoima ei ollut rakentanut vielä uutta
taloa talvisodassa pommitetun tilalle ja tämä hyväksyttiin, tämä minun kielto. Ja minut siirrettiin tuonne Luumäen pitäjän Rouhialan voimalaitoksen vieressä oli tämän eteen yksi, mikä se nyt on, se pienin yksikkö. Siinä oli kaksi tykkiä, 40 millistä ja pari kolme B-luokan sotilasta, suomalaista sotilasta. Se tarkoittaa sitä, että niitä ei voi rintamalle, ne oli sairaita kavereita. Mutta ne oli niin reippaita, että ne toimivat ampujana ja laitteen käyttäjänä toinen, joka suuntasi, siis mittasi viholliskoneen nopeuden ja paikan ja niin edespäin. Ja toisella oli jalka polkimella ja silloin rupesi ampumaan. Viisi laukausta kerralla samassa kammassa oli viisi ammusta esimerkiksi tommittaisia niin kuin jättiläiskokoisia kiväärin panoksia, että sen tyyppisiä, mutta paljon isompia, 20 milliä oli kuitenkin tuon ammuksen läpimittakin. Ei meillä siellä varsinaista koulutusta ollut, mutta se oli, tuli niin äkkiä se tilanne, varmasti armeijallekin, että se komensin tämän porukan, josta he eivät halunneet päästä vastuuseen ja olivat oikeassa siinä, että ei pikkupoikia pidä panna tämmöisiin paikkoihin. No ei meitä rintamalle toki pantukaan eikä edes kovin lähelle. Me oltiin kenties lähimpänä kannaksen tykin laukaukset ja kuuluivat hyvin Viipuriin. Ei siitä pitkälti ollut siihen, kun ne venäläiset etenivät kannaksella. Ja minut siirrettiin Tampereelle raskaaseen IT-patteriin. Mä en tiedä, se oli siis minun seuraava alokaskoulutukseni, jossa höykytettiin ja siellä oli semmoistakin konstia, että kun meidät pantiin kuitenkin kursseille, mutta töihin sikäli, että marssittiin, ryömittiin ja niin edespäin, kun muistan yhden tapauksen hyvin. Oli semmoinen vajaan 100 metrin mätkä rinne ja metsää kasvoi siinä harvakselta ja oli semmoista kanervikon luontoista kasvillisuutta, niin sanottiin vaan, että riisuutukaa, ei ollut pakko riisua alusvaatteita kylläkään, käännös lampeen päin, maahan, mahalleen ja ryömikää tuonne. Likaannutte siinä maassa, puhdistautukaa tuossa. Ryömittiin sinne ja se oli syksy. Ei siellä mitään jäävettä ollut edessä. Me hyväksyttiin se, eikä kukaan tiettävästi edes kannellut. Siinä olisi saanut kyllä nämä esimiehet kiikkiin. Se raskas eteen, mutta minut siirrettiin Valonheitin patterille muutaman kymmenen kilometrin päähän Tampereelta etelään Pirkkalaan. Siellä oli siis Valonheitin patteri ja siellä oli yksi Valonheitin. Siis se oli läpimitaltaan suunnilleen tommonen peli. Ja iso peli, jolla oli oma voimalaitos, sillä oli siis heittimeen. Ja Valonheitin oli tarkoitettu siihen tarkoitukseen, kun siinä oli kantama oli noin 5 kilometriä
suurin piirtein siis sen valosuihkun kantama. Ei sitä pitemmälle nelikymppisellä saa mennä ampumaan. Sitä odotettiin ja odotettiin, kuultiin radiosta, mä olin siis silloin siellä valonheittimessä viimeiset ajat. Ja ne V-luokamiehet, jotka oli siinä aikuisina hoitamassa sitä vehjettä, niin ne odottivat vielä hanakammin, koska ne halusivat kotiin. Heillä saattoi olla lapsiakin. Meillä pojilla tuskin oli enemmälti lapsia. Kesti onneksi vain sitten viikkoja, että ei siellä niin hirveän kauan tarvinnut olla siviiliin siirtäminen. Se tuli vain paperi-ilmoituksella ja litteralla tietystikin sitten. Littera oli se, mikä annettiin sitten ja pääsi kotiin. '48-'49 välin olin armeijassa jälleen, mutta tällä kertaa varusmiespalveluksen. Ja se olisi ollut 11 kuukautta, mutta meiltä kysyttiin kevätaikana yksikössä, ja että sä haluatteko kuukauden loman ja olla syyskuun alkuun saakka armeijassa, että siellä on nyt tämä vuosikertojen raja sillä tavalla, että heiltä jäisi tuon Helsingin edustalla olevan armeijan harjoitusalueen käynti vaikeutuisi. Heillä loppuu miehet, jos me lähdetään kerällä, siis esimerkiksi minä. Ja niin tehtiin. Minulla meni se syyskuun alkuun se koulunkyönen jatko. Tulimme siis takaisin sieltä ja yksikkö oli Naarajärvellä. Ja olen sieltä IT:ssä, olin koko armeijan ajan, siis varusmiesajan, paitsi RUK:ssa. RUK:ssa meni 4 kuukautta muista. Mutta Lappeenrannassa ollessamme hän haki Helsingin edustalla olevan majakan sähkömestarin virkaa ja hänet valittiin. Hän kysyi lasten, kaikkien 4 lasten ja vaimonsa kuulen, kysyi, että mitä mieltä olette, jos hän ottaako hän vastaan sen viran. Kuorossa suorastaan lausuimme, että ei, sen takia, että se olisi edellyttänyt Helsingissä koulunkäyntiä, koska myönsi heti, että sanoi, että niin hän ajattelikin. Ja hän haki ihan lähellä samoja aikoja Jormaksen Sähkö Oy:n toimitusjohtajan paikkaa ja valittiin. Ja niin muutettiin. Kesäkuun vaihteessa Nurmekseen vuonna 1945. Valmistuin 1948 ylioppilaaksi ja koko ajan siis asuttiin Nurmeksessa, paitsi että minä olen Helsingin yliopistossa opiskeluajan vuodesta 1949 lähtien. Pinnoissa siihen aikaan oli erilainen tämä systeemi. Filosofian kandidaatiksi oli pakko opiskella ennen kuin sai maisterin papereita. Nykyisin 49 vuoteen 53
Mutta sitten vielä yksi vuosi meni auskultointiin ja auskultoidessa tulin kysyneeksi tältä meidän ohjaavalta normaalilyseon yliopettajalta, joka oli menossa. Kysyin häneltä, että joutaisinko minä hoitelemaan opiskeluajoilta niin siis kasvitieteen laitoksella töitä tämän laitokselta, niin hän sanoi, että joo, että assistentin homma olisi niin kuin sopiva ja meillä olisi puutetta työntekijöistä, että rupeatko assistentiksi. Mulla ei ollut silloin maisterin papereita vielä kädessäni niin, että mä en saanut sitä varsinaisen ylemmän palkkaluokan, vaan mä sain alemman palkkaluokan assistentin homman. Ja mä kysyin niin hyvin, sain syksyllä, että mä sain tuohon merittiin niin yhden vuoden siitä. Se professori, kun mä olin lähdössä sieltä sitten seuraavana keväänä pois, niin hän sanoi, että saat kunnon paikan, mä olin silloin maisteri. Saat sen assistentin homman ja työtä riittää, että ei tarvitse pelätä, että jäät pois. Minä paras ollut kurssilla, mutta kyllä mä 10 ensimmäisen joukossa olin kasvitieteessä. Niin, mun oli pakko sanoa hänelle, että mulla on Nurmeksessa ensinnäkin virkatiedossa. Mä tiedän, että sieltä vanhempi lehtori lähtee Länsi-Suomeen. Ja se aukeaa. Ja sitä paitsi, kyllä mulla siellä on vähän muutakin. Minä seurustelin Kaisan kanssa jossakin määrin. Me mentiin 55 naimisiin. Silloin tapahtui siis siirto Nurmekseen. Se siitä sujuu ja seuraava vuosi sitten oli odottaa vaan sitä lopullista ratkaisua, että kun minut oli valittu jo työaikana, niin aika varhaisessa vaiheessa ensin vararehtoriksi ja sitten se oli kai 5-vuotiskausi, joka oli rehtoreilla silloin, mutta se ei ollut virka, vaan se oli siis eräänlainen sivutoimi, jonka kouluhallitus määräsi suoraan. Se pyysi opettajakunnan lausunnon, se oli asetuksessa mainittu, että opettajakunnan lausunto tarvitaan siinä, mutta kouluhallitus päättää sen. Silloin oli koulukin Nurmes valtiolainen valtion koulu ja ensimmäisen rehtorin esimies oli Helsingissä. Toivo, kun se oli Aattonen, oli lakimies. Opin kouluneuvos. Tämä voi olla tietysti hyvin kulunutta sanontaa ja moni tätä on toistanut, että miltä se tuntui. Se tuntui sen ikäisiltä siltä, että me tehdään se, mikä on pakko, mutta yritetään tulla toimeen. Ja että odotimme myöskin sen, että ei tämä voi kovin kauan kestää. Kyllä me sen verran ymmärrettiin silloin, että kyllä tästä joskus selvitäänkin, että ei ne tämän ikäisiä laita rintamalle, että ei meillä kuoleman vaaraa ole. Jos Suomi joutuu semmoiseen tilanteeseen, että sen itsemääräämisoikeus ja määräämisvalta omassa maassa lopetettaisiin, niin eihän siinä mikään muu auta kuin vastaan käyminen. Ja toivoisin, että lapset kasvaisivat sellaisiksi, että ne ottaisivat huomioon olosuhteet, missä kulloinkin ollaan. Ja kun ikää karttuu niin paljon, että
osaan itse arvioida, että mikä, minkälainen tilanne on ja mitä pitäisi tehdä, niin vaan toivottavasti olette vapaina ja itsenäisinä mahdollisimman etäisesti niin, että saatte tavallista rehellistä suomalaista elämää jatkaa tulevaisuudessa oman perheen ja koko yhteiskunnan jäsenenä.